Ollaan Laikan, Oskun ja Keron kanssa täällä Koikanlammin mökillä. Täällä ollaan oltu suurin piirtein se 2,5–3 tuntia. Ja mökissä on suurin piirtein se 17 lämmintä, rupeaa pikkuhiljaa tarkenee. Yöksi me kävellään tästä tosiaan kotioon. Tästä on matkaa se suurin piirtein parisen kilsaa. Hetki sitten haukut söi tuossa noin. Täällä on tämmönen pieni notski meillä ja saunaa me ei tällä kertaa lämmitetty. Myrskylyhtytyä tunnelmaa ja koirat tykkää mammiskella tuossa pehmeillä. Vai mitä haukut? Onko Kerolla, Oskulla ja Laikatytöllä kivaa?